No niin, oikein hyvää iltaa taas täältä. Geocache Rimpalista jatketaan pelailuja ja otetaan haaste ja kutsutaan kaverit mukaan, eli teet kaikki katsojat. Otetaan 5 minuuttia per kohto. Ja lähdetään vetämään. Suomen K-kaupaton kartta ja ollaan pelattu varmaan joskus, mutta tälle haasteena en ole varmaan onko pelattu. Näissä on kuitenkin uudelleen pelas arvoa aika paljon. Kuitenkin Suomessa aika monta K-kauppaa, niin tuskin tulee samaa mikä on tullut joskus. Mutta lähdetäänpä nyt pelaamaan, katsotaan. Mikä on tilanne? Jaa, Vuohiniityn tie. Ihan yksikielistä aluetta. Grillit huurussa. Niinku hashtagin grillit huurussa, se on se ohjelma. On varmaan käynyt täällä. Ehkä. Okei. Ja kukkia sitten sidontaakin löytyy. No. Ei nyt tässä ainakaan niinku... Tässä tiellä on mitään vihjeitä ainakaan löydä. Näyttää vähän tämmöselle... Että täällä ei edes mitään vihjeitä ihan heti tulossakaan. Löytyy vain tämmösiä niinku lähiöalueita. Mutta periaatteessa riittää yksi semmonen. Joku kyltti voi riittää helposti. Siinä on joku hetkinen. Myllymäki. Tuossa on Kankaanpää autoilla. Okei, se on varmaan se. Myllymäki on varmaan myös tämä alueen nimi vaan. Onpa autopaikka poverille kyllä. Mutta Kankaanpää. Täällä on City Marketti, K-Marketti. Vuohinityn tie, okei, siinä on se heti isolla. Nyt pitäis vaan löytää se kohta, missä ollaan sitten hetkinen. Vuohinityn tie. Tässä on niinku nimittäin tämmönen risti, että voidaan kaikkaa huijata vähän. Juhanin katu. Täällä on niinku Sillanpäät ja Juhanit ja kaikki, Eeronkadut, Laurit. No siellähän on. K-Market Kankaanpää. Ensimmäinen kohta on löydetty. Eli oli suhteellisen helppo. Ei ollut mitään haasteita. Pari minuuttia tässä mennä. 3 minuuttia lähemmäksi. Ja sitten seuraava K-Market on siinä. Tämä näyttää vähän pidemmälle paikalle. Metsäomistajat Lakeus. Ja sitten on Pop-pankki. Mä jossain tuolla Pohjanmaalla varmaan oon. Mä Jurvan ampumahalli. No Jurvan nyt on tutun kuulle, mutta en tiedä missä on. Kauhakin 39. Mä oon vähän tutumpi tämä Kauhajoki 39. Mä Jurva on tuolla, no niin. Mäkin oli sitten helppo. K-Marketti Kimara. Ei välttämättä oo tämä, mutta katsotaan. Vähän vaikuttaa sitä, onko tässä on niin paljon tämmöistä keskusta-aluetta. Niin, apteekki. Kyllä, apteekki on siinä. Kyllä tavallaan nyt ollaan niinku... Minun pitäisi vaan hahmottaa tämän kuseen tätä. Minun tullaan tavallaan niinku... Tässä parkkipaikalla. Se on varmaan tässä, me ollaan tuossa jossain. Joo, eli 12 metriä. Tämäkin oli ihan tosi helppo, et se on niinku ollut mitään haastetta ees. Nyt on selvästi isompi paikka. Ollaan jossain. Mikäs tämä tonkka sitten? Joku tämmönen linja-autoasema. Matkakeskus oikealta nimeltään, joo. Täällä on vaan yksi kielinen paikka. Joo. Onko tämä niinku... Täällä on tämä vilkku. Tämä on niinku Kuopio-asema, kun tämä on. Onko tämä tämän näköinen? Mä rupesin miettimään, että niinku jotenkin tutulle näyttää tämä talo tässä tämä.
tämän tornin. Tämä on niin Kuopion linjat asema. Tämä on niin paljon muuttunut, että mä oon tällä käynyt. Kun mä muutin pois ja rakentin vasta näitä torneja tänne. Tää helvettiä. Eli tässä on niin kuin K-kauppa ja R-kioski. R-kioski on siirtynyt tuosta. Tai eikö täältä, että täällä on se edellä R-kioski täällä. Tuo Lapland Hotels on samassa paikassa. Jotenkin tuota loitekin näyttää Olle myös. No joo. Ja se on niinku vihjeitä periaatteessa on. No vilkku ainakin niinku on mulle vihje, kun niinku on liikkunut bussilla. Ja sitten mä tietenkin mä maisema sitten. Joo. Täällä jossain me ollaan. Vähän on muuttunut maisemat viime kerrasta kyllä. Niin katsotaan, että mä suunnilleen tuossa on. 8 metriä, okei. Mutta jännätä, en mennyt tunnistaa ollenkaan. Vaikka nyt Kuopiossa 25 vuotta asuin, niin en mennyt tunnistaa oikein. Sori nyt kaikille, mutta... Näin se vaan aika niinku... Aika menee eteenpäin, niin kaikki niinku muuttuu. Taloja rakennetaan, puretaan sun muuta. Sitten tämä on niinku... Mikäs tämä nyt on sitten? Akalantori. No tois kiva nähdä tuo kyltti. Eli Hakalan neuvola Lehmustie. Lehmustiekin kuulostaa jotenkin tutulle. Mutta nyt taas on yksikielinen. Eli tämä pussihomma, tältä ei mitään vihjettä saa. Makalan kaari. Onko tämä sitten vaikea, mitä et löydetä? Onneksi aikaa nyt tässä kuitenkin on. Ja täällä on sitten kauppatori Martti. Joo. Eli Hakala, se on varmaan sitä ihan kaupungin osaa. Päättä oli joku nyt vihje, mikä tämä paikka on. Mä tuolla lukee Hyvinkää sali, se on varmaan se. Se vihje, joka me nyt tarvittiin, niin Hyvinkää. Täällä on Martti. Hakala, okei. Okay. Hakalan K-kauppa. Jaa, missä se on täällä sitten? Tuossa on Tepoili. Meillä oli se Lehmustie, oli siinä se juttu. Miten mä en näe mitään täällä? Tää valokuva on jää vaan. Mä katson väärää kohtaa. Niin kun täällä Hesburgen en mä nyt tämmöstä nähnytkään täällä. S-marketti. Se on väärä, totta kai. Hyvinkään sairaala, se on liian kaukana jo. Onko täällä? Hyvinkään kylä, ei sitä mäkään ollut, se oli joku muu. Se oli aika Hakala homma. Hakalantori. Me ollaan niinku oikeassa kaupungissa, oikeassa kaupunginosassa. Ei vaan löydetä 100 K-kauppaa. Tää nyt se löytyy. Vähän piti tuota Vaasaamaan, niin löytyy. Mitässähän me nyt ollaan? Noin, edelleen. Nyt 4 kohtaa, 8 maksimit. On ollut helppo. Mutta viimeinen kohta ratkaisee. Nyt tähän tulee vähän sitten paineita. Rytkyn kone ja sähkö. Mä kyllä vähän pienempi paikko. Tarviinko tuonne ei näe. Onko tuossa apteekki? Ei. Täällä on niinku Mäkelä-niminen paikka. Onko joku pulkkila? Mä oon jotenkin huonolaatuinen kyllä.
Mutta yli Vieska. 46. Nivala. Vois olla sievi. Kohomarket mutti. Oliko se joku mutti sinne? Ei. Mä en kuitenkaan tiedä nimiäkään, että tämä on nyt huono homma oikeesti. Onko se rytky täällä? Ei. Ei välttämättä pidä paikkansa tämä niinku, että maisema täällä, mutta... Oi voi voi, nyt on paha. Onko se liikenneympyrä? Ei. Ei se ei oo tämä paikka nytte. Mä niinku raudas. Kylläkin vois olla, mutta musta ne on liian lyhyt matka. Et se on niinku tässä niinku... Maapavisi ehkä ei kuitenkaan. Tämä voi olla sekin, ettei täällä kyllä mitään vettä näe. Musta mä olin ja odonnäköinen tähän ollakseen. Mäkeillä oli terveyskeskus. Mutta niinku missäs tuo pulkkila nyt täällä sitten on? Ei osu silmää. No nyt on turha kuluttaa siihen aikaan, koska nyt se loppuu aikakin, se tunne ei pääse. Eli viimeinen kohta koko saa, onko tämä haapavesi? Mä en oo käynyt siellä, mutta... Tämä vois näyttää samalle. Tuolla on kuitenkin S-lippu. S-marketin lippu. Täällä oli haapavelalla kyllä tuo S-marketti. Mutta onko täällä tuo... Täällä onko K-kauppakin, että se lähellä on? Se nyt niinku tämä... Rynnäkkötie. Tää helvetti. Ja tässä on liikenneympyrä. Eli nyt tavallaan... On täällä rytykone ja sähkökin. Kyllä se kyllä haapavesi se oli sitten kuitenkin. Joo. Sieltä 5000. Eli yhteensä 25000 ja kaikki oikein. No et se ollut kyllä haastetta ollut hirveesti, mutta... Pari tommoista kohtaa, missä saattaa aika loppua jollakin, jos tulee paniikki. Tää ei vaan osu silmään eikä niinku... Pääs eteenpäin, mutta... Joo, se oli ihan hyvä. Eikö vaan sitten... Toivon mukaan teilläkin meni yhtä hyvin. Toivon mukaan muistitte pelata, eli kun laitetaan videon pyörimään, katsotte tänne asti. Nyt tämäkin on turha enää mennä pelaamaan, kun teillä on samat kohdat, mutta joo. Ei mulla muuta, kiitoksia kaikille ja... Mennään taas, se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Oh.